Terve! Paku on kuulkaa edistynyt hyvää vauhtia. Mä en ole vaan voinut kuvata sitä taloussukulaisia käymässä, niin en ole halunnut heidän vuoksi kuvata Pakua. Mutta niin ja kattokaapa tätä. Mutta tää ei ole vielä ihan läjässä, mutta kaasu päälle ja sitten vörkkii sitten tämä. Se on nyt grilliasennossa. Tuolta kun käännetään. Täällä on vähän liikaa valoa nyt, mutta siis pallaa. Tuo käännetään tonne grilliin ja sitten kurkottaa sitä kautta tuonne. Näkeekö tästä mitään? Sillä pallaa sininen liikki. Se toimii. Magia. Mutta ennen kuin pääsette näkemään, että mitä kaikkea tuolle Pakulle on tehty, jo sille on tehty lähes kaikki, mitä täällä mökillä nyt voi tehdä näillä kamoilla, mitä täällä on mukana. Niin sitä ennen käydään nykäisemässä paljusta tulppa irti, että voidaan pestä se palju ja vaihtaa sinne uusi vesi. Koska uusi vesi on aina kiva freesi. Ja siis tässä paljussakin, niin tämä vesi mikä täällä lilluu, niin se on 2 ihmiseltä parilta päivältä. Mutta kun on joutunut käyttämään, täällä on niin perkeleen kuuma ollut tällä mökillä, että on joutunut käyttämään niinku hikkoilun niin paljon. Niin joutunut käyttämään veden kestävää aurinkosuojaa, että se kestäisi jotenkin tuossa pinnassa, ettei saman tien kerää. Niin, sitten vaikka kuinka hyvin käy suihkussa, niin se liukenee tonne vetteen sitten vähän. Niin se on semmoista vähän sumea. Niin. Nyt minä lähden uimaan. Tää on lämmintä vielä. Paljon tää? 1, 2, 3. 36 astetta. Tulppa lähti. Makia homma. Ja ennen kuin mennään kahtoon Pakua, niin pitää nopeasti huoltaa 1 raivuusaha. Ja vaihtaa siihen terää. Nähdään siellä. No niin. Paljusta selvitty. Tässä meillä on Hussen 336 FR raivuusaha. Mallia pieni. Tuonne pitää vaihtaa rasvat. Ja sitten täällä on semmosia uusia teriä, jota me ajateltiin, että voisi toimia vähän paremmin kuin tämmönen perus monitoimiterä. Niin aletaanhan värkkäämään auki. Mä tällä jo yritin tätä tuosta keskeltä, miten se pitäisi, niin tämä on sen verran löysä, että kokeilanpa lähtisikö se tällä pihillä auki. Onpa tympeä malli. Saiskohan tästä mitenkään kiinni? Kumpahan suuntaan tätä pitäisi auki? En ole ennen tää tehnyt. Isä sanoo vaan, että vaihda tuohon öljyt ensin. Ei öljy kuin rasvat. Niin kun lähet ajamaan. Näin. Aukaisko se nyt tältä? No niin. Sitten tämmöstä multipurpose greasea. Lubrikantti.
monikäyttöoilinkia. No. Siellä on joku kulmavaihe ilmeisesti tuolla, niin menisikö se, jos sitä vähän pyörittää, niin menisikö se niinku matalammaksi tuo taso? Ei mene. No niin. Sitten vaan muteeri takaisin kiinni. Tuli vähän täyteen. Ei se haittaa. No. Sitten otetaan terää irti. Otan tänne lukitustapin paikalle, niin tää nyt pyöri ylimääräisiä. Mikähän se lähti irti? Hyttynen tuli häiristä. Eppä takaisin. Missä kohtaa se on? Tuossa. Musta tässä oli se vastakiire. Eikä ookin näissä. Ei, vai onko? Tää paskaa. Muistelisin, että olisi ollut. Vai pyöritinkö mä vaan väärää suuntaan? Ei tästä tule mitään. Pitää ottaa joku oikea työkalu. Oli hyvästä kiire, niin kuin minä muistelinkin. Hetken aikaa katsoin, niin ainut yksi tommonen avain, jolla saa lukkoa ja muuta. Näin. Eli täällähän on tämmönen terä. Eli tämmönen, tässä on rautalangat. Eli jos pieksee ruohikkoa matalaksi ja sattuu olemaan vaikka kivi siellä, niin tommonen perussiima, niin sehän antautuu samaan tien. Ja sitten ollaan käytetty tämmöistä yleismallia terää, niin tuolla menee tarvittaessa pienet pajutkin. Se vaan tylsyy tosi nopeasti, jos siellä on se kivi. Niin kokeillaan nyt tämmöstä. Tää on niinku rautalankaa jämäkkää. Jos tulee kivi, niin tää joustaa. Niin. Testataan, jos se olisi vähän erilainen. Mallia kestävämpi. Joo, elikkä tässäpä se roikkuu massun päällä ja pitäis nytten tästä maalaiturista ottaa molemmat puolet, kun se alkaa tuo heinä kääntymään jo tuohon niinku laiturille. Ja siellä on myös nokkosia seassa. Se on ikävä, kun menee uimaan, kun se kiveksen vierestä raapasee sen nokkon. Mitähän se yksi koira? Se ei suostu menee sisälle, kun täällä on niin mukava. Mutta nykästähän tämä käyntiin ja katsotaan, miten se kehrää. Ei kun oli tuolla tuo nappi. Mä etin pikku pumppausnappia.
Haljat vähän varmaan väärällä mitoituksella, kun alaselkä tuli kipeäksi tällä välillä. Mut noin. Nyt on mukavemmin mennä uimaan. Lähdetäänhän seuraavaksi kattoo sitä pakua. Nyt tässä seuraavaksi mä voin leikata. Mä leikkaan tän. Seuraavaksi tapahtuu semmoinen muodonmuutos. Tuossa on sänky nyt hieman kenollaan. Ja siihen laitetaan suojaöljypintaa. Ja jos seuraava klippi on silleen, että siinä on suojaöljy pinnassa, niin vaimo ei antanut kuvata sitä öljyämystä. Mutta sitten siinä voi myös olla seuraava klippi semmonen, että siinä näytetään sitä kun öljytään. Että näistä ei voi tietää. Kyllä voi. Eikö? Mitä? Voi tietää. Voi tietää. Selvä. Haluatko sä kumihanskat? Mä tiedän. Vai haluatko sä olla semmonen tasaisen ruskettunut niin kuin mä, mutta silleen, että niinku se tulee sulle silleen öljyn kautta. Laitetaan sulle kumihanskat. Sä voit, ota se kuva, niin sä voit nyt esitellä tuota, mitä sä oot, selitä mitä sä oot tehnyt. Mä oon mennyt naimisiin pöljän ihmisen kanssa. No mitä mun piti selittää? Miten tän saa pois päältä? Eipä se halunnut olla videossa. Heittäkähän kommentteja, jos haluatte, että tuo emäntä tulee enemmän mukaan näille videoille. Mutta se tuon värinen tulee sängystä ja muutenkin kalusteista mitä tänne tulee. Loppu vaan tuo perkeleen öljy kesken. Jäi tuo sisäpuoli vielä tekemättä. Mutta hyvä siitä tulee. Ja mä oon tänne sisäpuolelle nyt tehnyt. Tähän tulee tämmönen taso. Tähän tulee vielä semmoinen, mulla on se makia, vaikka aiemmassa jaksossa näkyy se missä mä kunnostin sitä grilliä, niin semmonen taso, semmonen korkkipintainen. Niin siitä tulee tähän tehdään kansia. Se tuolla on tuo vepaasto, niin siihen on tässä tämmönen suoja, vähän siistimmä, kevyemmän mallin suoja, jossa on saranat, että sä voi sitten liikutella ja aukasta. Ja tälleen. Tää pikkuhiljaa tästä muotoutuu ja pikkuhiljaa tehdään, on budjettia ja on aikaa. Niin sitä tahtia. Tuossa linssissäkin. Mut niin. Tänään vielä tarkoitus olisi tuo sänky saada öljyttyä ja sitten tämä pöytä tehtyä valmiiksi. Niin katsotaanhan mitä seuraavassa klipissä tapahtuu, kun minäkään en tiedä. On tällä vaan aika lämmintä. Nyt on pöydän kansi paikalla. Tommonen marmoripinnalla oleva. Se on ikään joku taso. Pahviahan se oli sisältä. Tuossa hoitaa hyvin asiansa. Ja se on se on tämmönen minun tähän vatsan alle. Elikkä täydellinen, kun tässä tekee ruukaa. Niin. Ei mikään paina silleen huonosti mihinkään. Tässä vaan voi touhuta. Ja tää on pöydän kansi on 95 sentin korkeudella. Vai 100 senttiä. Jompsen kumpsi, en muista ennen. Ja tästä mä ajattelin tehdä tähän autoon ihan oikean työpöydän. Mulla ei oo hirveästi itellä semmosia värkkäystiloja, missä on semmoista niinku mitään pöytää, missä voi tarvittaessa värkätä ja touhuta ja purkaa ja kasata ja ahistua. Niin mä ajattelin tän pistää kiinteäksi tänne väliseinästä, ottaa toiselta puolta ruuvit ja nykäistä sen tähän, että tää on semmonen, että tää nyt vähän lenoaa tässä. Niin silleen, mutta sitä ennen tuo takaseinä pitää verhoilla. Tää vaalea siistimmän näköiseksi, niin sitten tää on niinku ihan viimeisiä. Tää on niinku nyt valmis ja tehty tähän, mutta sitten vaan lopuksi vaan vetään kiinni se ja sitten mä veän kulmarauvoilla sen lattiankin kiinni. Niin se sitten on niinku kiinteä sen jälkeen. Ja tätä vähän laskettiin tässä tätä alatason korkeutta, niin tuohon mahtuu sitten tarvittaessa, jos tämä homma etenee meillä niin pitkälle, että tänne tulee jonkunlaiset aurinkopaneelit, niin tuohon väliin menee sitten 60 litrainen jääkaappi.
silleen kivasti. Ja vaikka ei meniskään, niin tämähän on maailman nättein homma. Napata tosta pois ja vähän suikaloida hyllyä eri kokoiseksi. Se on aika simppelisti rakennettu ihan sillä idealla, että jos sitä joskus tarvii vähän purkaa, niin muokata, niin se onnistuu helposti. Ja meillä jäi tuolla näkyy tätä hylly, tai niinku mikä tämä on, pöytälevyä, niin jäi vähäsen, niin mietittiin sitä, että voitaisiin tänne jonnekin seinälle, täällä on tää seinätilaa ihan hyvin, niin voitaisiin johonkin napata semmonen pikkunen hyllynpätkä tuosta. Ihan, että saa tavaraa sinne laittaa pussukoihin ja muuta. Täällä muuten tätä laskutasoa tänne ei ihan hirveästi tuu. Että sais sitten johonkin sitä jatkettua, niin siitä ei olisi mitään haittaa. Niin ja sitten tosiaan mä suunnittelin tämän Webaaston koteilon vähän tämmöinen mallia kevyemmäksi, että ilma liikkuu ja noita putkia on helposti vaihella tonne. Mutta tässä nyt tuli yksi ongelma. Mä alun perin suunnittelin tämän koteilon silleen, että sinne tulisi saranat tänne seinään. Missä se on? Tuonne seinään saranat, että sen saa tästä hop ylös, niin pääsee tätä huoltamaan. Niin. Mutta jos tää pöytä tulee nyt kiinteäksi, niin eihän tämä tästä taivu. niin. Varmaan teen sitten semmoisen, että pistän tänne niin kuin pienen jalan molemmin puolin, että tähän tulee vaan tämmönen koteilo, joka kantaa itsensä. Että siihen voi tarvittaessa jotain. Sitten tavaraa pistää vähän päälle, että se on vähän kantava, mutta tommonen, että se on niin kuin täysin auki tuo etuseinä. Että jos sen haluaa Webastolla lämmittää hyttää, niin tuo putki, se otetaan tätä toista kautta sitten, mutta se käännetään sitten tohon. Mä hommaan jonkun 90 silikonimuhviin, jonkun tämmösen tuohon, niin tökätään se sitten siihen, plup, ja se lämmittää tuon hytän puoleen. Ja sitten jos haluaa lämmittää tätä kontin puolta, nyt ei tarvi. Mutta jos haluaisi lämmittää, niin sitten vaan otetaan se pois sitten, niin se tuhiin se tuolta. Ja siinä on sitten semmonen, jos ei muuta, niin vaikka pikkunen työkalupakki, tonne saa vähän niin kuin työkalut työnnettyä piiloon. Jos lähtee reissuun, niin ei tarvi semmoista hillitöntä salkkua olla mukaan. Periaatteessa silleen. Niin. Mutta että olisi tuo ihan hyvä, jos pitää huoltaa Webastoa, niin ei tarvitse purkaa koko kontin sisustaa pois sen takia. Ehkä. En tiedä. Tälleen tää. Ei tässä oikein nyt mitään muuta enää tällä mökillä voida tehdä, kun tekasta tuo sängy, runkoöljy tässä loppuun. Ja tuolla vaimolla on hieman, tämä on silleen korkeampi tämä paku, se ei ole tottunut hyppäämään näin korkealta alas, niin pitää varmaan joku pikkuinen porras värkätä tuohon, että se pääsee pois täältä kyyvistä sitten, niin tämmöttiin. Kattokaa, kun tulee nätti. Tää on niinku sängyn pohja. Ja Tokmannin halvinta puuöljyä. Niin tulee siistin näköinen. Mutta nyt pitää mennä laittamaan paljon puita, niin pääsee kylpemään. Meillä on täällä ollut tämmöistä muutakin rakennusprojektia tuo kuppakuoriaisen lisäksi. Ollaan tehty tuonne vähän uutta tuommoista kulkuväylää ja sitten järvelle menevästä laiturista ollaan tehty vähän jatkoja sinne. Ja niin. Tännepä se pitää puita. Ei täällä ollutkaan puita. Mennäänpä kierretään tämä koko höskä ja haetaan puita tuolta. On täällä vaan nättiä. Hoppa. Katsotaanpa, onko tämä sammunut jo ihan täysin. Ei se ihan vielä. Saattaa olla, että vähän unoa. Vaimokin muistutti tuossa meihän kahtomaan paljon, mutta saattaa olla, että unohin sen viestikin. Eiköhän se siitä herää henki. Kyllä se herää henki. Lähdetäänpä jatkamaan öljyämistä. Otanpa tästä Tää nuuski.
Tuosta noin. Otetaan sieltä vähän öljyä ja sitten aletaan levitellä. Täpä syöstä. Uipuu nopeasti tällä kädellä. Ja tämä pohja silleen olisi ehkä tarpeen edes öljytä, mutta jos sattuu, että tuonne on semmonen tosi kostea keli, niin on se nyt silleen niinku mielenrauhaa, että on tämmöiset näkyvät pinnat kuitenkin öljy. Sen silleen nätimmän näköinen sitten. Passaa siihen teemaan, mitä ollaan suunniteltu tuonne. Se teema paljastuu teille sitten tässä pikkuhiljaa. Ei kellota sitä vielä ennakkoon. Tuolla toi yksi istuu ja ihmettelee maailmaa. Mitä Väpä miettii? Mitä mietit? Tule tänne. Tule. Reipas poika. Hieno pötkö. No niin, nyt täällä olisi pikkusen otettu romua pois. Siihen tulisi pöytä ja sitä mitä mä tutkin nettiä vähäsen, niin se työpöydät saa olla pakussa kiinteät. Eli tuon mä junttaan tähän autoon kiinteäksi. Niin se helpottaa aika paljon asioita. Ja tuossa mitä mä nyt teen, niin se on tämä sivuoven paneeli. Se oli hieman ällön näköinen. Tuommoista hyllyn taustalevyä. Hoksasin, että hitto, että mulla on vaneeria vielä tämmönen palanen. Että mäpä tekasen se siitä ja öljyä sitten silleen. Ja mä sain tämmösen hulluun idean tässä. Katsotaan, saataisiko siitä yksi jakso tehtyä. Jos se onnistuu, voihan me kokeilla sitä. Ei sitä tiedä, onnistuuko se vai eikö se onnistu, mutta se olisi siisti. Eli no mä toteutan se. Se on seuraava jakso sitten. Niin katsotaan. Vähän semmonen, vetään puuteemaan tänne autoon muuallekin. Ja eilen mä tässä on miettinyt, että itekseni mietin, että kun tässä autossa ei oo tässä liukuovessa sisäkahvaa, ihan surkeat nämä, niin minun vaari sitten tuolta mäeltä, mummolasta, niin se oli tekassut tämmösen, se toisen tossa illasta. Se on heidän omenapuu oksa pihalta ja mä vähän modasin sitä, niin sain sen tähän kiinni. Niin nyt täällä on hyvä kahva täällä sisäpuolella ovea. On jämäkkä. Ja mitähän muuta? Mä oon tässä tätä jaksoa on kuvattu tässä parin päivän ajan, niin tää voi hieman olla sekava. Mutta keskijalat, niissä on nyt kiinnikkeet. Tuolle, että tuo pyssyy tuo sänky tommosena, mutta sinne mahtuu enemmän helpompi kuormata tavaraa. Ja sitten kun menee nukkumaan, niin nykäisee nuo ja jalat auki. Tälleen. Kyllä tästä pikkuhiljaa alkaa ihan hyvä olemaan. Meillä pitää vähän seinille tehdä, jotta että ne ei ole raju maneeria. Mutta sahataanpa tuo ja isketään se sitten tuohon tai öljyttää se ensin ja isketään se sitten oveen kiinni. Ja. Mutta se on niin tylsää katsottavaa, kun mä vaan sahailen sitä ja ruuvaan sen kiinni, niin näette se seuraavassa jaksossa sitten millainen sitä tuli. Ja heitä kommenttia, jos sulla on jotain ideaa tähän, että mitä tänne voisi tehdä.
tai jotain, ihan mitä vaan, niin anna tulla. Ja tykkää videosta ja laita tämä kanava seurantaan. Niistä on minulle iso hyöty. Niin ei mitään. Kiitos kun katsoit ja palataan seuraavassa jaksossa, joka on semmonen säädetään ja kokeillaan onnistutaanko. Heippa!